tsiikaa, mikä on meininki täällä. Mitä mieltä sä oot Porkkana Mafiasta? Loistava idea. Kiitän. Mikä täällä on teidän mielestä meininki, noin niinku luonnehdittuna yleisesti? Kohta kaljan juotu fiilis, ei kun parane. Loistavaa. Onko sulla jonkinlainen mielipide Porkkana Mafiasta? Siis tää on erinomaista, kun pystyy näin niin kuin kaljaa juomalla pelastamaan maailmaa. Tää on varmaan sanottu miljoonaan kertaa jo, mutta tää on täydellistä. Voisitko niinku kuvailla vähän, että mikä täällä on meininki? Täällähän on aivan hurjaa ruokamyyntiä, on tosi hyvin asiakkaita. No niinku onnistunut ilta. Joo, todella paljon asiakkaita siis. Kyllä. Onko sulla jotain henkilökohtaista mielipidettä tästä Carrot Mobista? On. Mä oon ihan friikki. Ihan myyty vai? Aivan. Et niinku tää on loistava uusi tapa vaikuttaa ja niin poispäin vai? On. Tämmöstä vaan lisää, niin me ollaan ihan täysillä tässä ainakin mukana. No niin, kiitos. Hyvää illan jatkoa. Do you know what the Carrot Mob is? I do, yes. Oh, what's your opinion about it? I think it's great. It's great. Yeah, absolutely. Directing the consumers to spend, we choose the place where we want to spend the money. Oh, excellent. Thank you very much. Thank you. Kiitos oikein paljon, että lähtivät takaisin metsään. Hei hei!